Ensimmäinen ja toinen kilometri olivat todella erittäin vauhdikkaita. Sen jälkeen on vauhti pikkuhiljaa alkanut pudota ja siellä tapahtui paha haaveri. Lasse Vireenkin kaatui, mutta lähtee sitkeästi ajamaan joukkoa takaa. Jääneenä. Hetken kuluttua alkaa viimeinen kierros. Tuleeko tästä vastaava taistelu kuin mitä tuli Tukholman kahden mailin maailmanmestaruusjuoksussa? Vireen vastaan Kyteman. Vireen joutuu kiertämään ulkopuolelta. Hän on tällä hetkellä 4-5 metriä jo edellä. Kyteman yrittää tehdä tiukkaa vastarintaa. Samoin tekee myöskin Gifter. Matka on vielä maaliin, runsaat 300 metriä. Kyteman pysyy tiukasti perässä ja tulee sieltä kyllä niin vaarallisen näköisesti. Kovin vaarallisen ja kevyen näköisesti, että kyllä tulee olemaan tiukat paikat Lasse Vireenillä. Voi herra jespas, kun hän vain kestäisi. Lasse Vireen viimeisessä kaarteessa vetää hampaa tirvessä, mutta hyvin tulee myöskin Kyteman, joka aloittaa nyt voimakkaan kirin ja lähestyy Lasse Vireeniä. Miten pystyy Lasse Vireen vastaamaan viimeistä 100 metriä? 100 metriä vielä olympiavoittoon. Vireen tulee suoralle, vetää kovaa. Kyttemaat on lyöty mies. Lasse Vireen voittaa kultaa Suomelle. Hän on kuudes suomalainen kultamitalimies 10 000 metrin juoksussa. Hyvä Lasse! Ja voittoaika on 6 Euroopan ennätys 27, 38, 39. Se on uusi maailman ennätys.